Olutposti saapui tankkerin uudelle panimolle ja Jaanis on taas esittelemässä. Sulla on kartta tuossa seinällä. Mitä kartassa on? No tästä näkyy sitten, mitä meillä täällä tilassa on ja mitä on tulossa. Että kartta näkyy paremmin, että voidaan sitten kävellä myöhemmin ja katsoa, mitä siellä on jo olemassa ja mitä on tulossa. Mutta tässä sitten on panimosysteemi, 20 hektolitran systeemi, veden käsittely. Ja sitten näkyy 6 tankkia, 40 hekton tankit ja sitten lisätulossa niin kuin näkyy tässä piirustuksessa, että seuraava viikko saatan toivottavasti kaikki luvat ja sitten haetaan lisää. Paljon sulla on neliöitä tässä? Noin 1000. 1000 neliö. Joo, eli se tässä on sitten tuotannon puoli, toimisto, kauppa ja baari. Ja kun tämä on valmis, niin mikä tämän kapasiteetti, vuosikapasiteetti? No, periaatteessa me voidaan laajentaa siihen 1,5 miljoonaa litraa asti. Sitten me ollaan ihan, niin kuin, ihan täynnä täällä. Joo, tässä sitten on meidän saksalainen partneri tekemässä töitä säätämässä. Tänään on lauantai ja meillä on maanantaina panopäivä. Eli tämä on nyt viimeiset testit vielä, vesitestit ja puhdistukset ja ollaan valmiina sitten maanantain ihan ensimmäisen olueen. Nyt ollaan. Nyt ollaan mallassa käsittelyssä, että tässä sitten semmoinen puoli- tai täysautomaattinen, riippuu miten katsoo, että tässä sitten mitataan, painetaan ne maltaat ja laitetaan valmiiksi vaikka edellisenä päivänä ja silloin ne viedään automaattisesti siihen mäskiin. Kaikki vesitestit on tehty, nyt pestää kaikki tankit ja laitetaan kuuma vesi valmiiksi ja kylmä vesi valmiiksi. Että kaikki tulee sitten osmoosisysteemin läpi ja pidetään osmoosivesi täällä ja sitten sekoitetaan se oikeaan tilaan, että minkälaisen veden halutaan sitten siihen keittöön. Nyt saavuimme. Onko tämä väliaikaiseen taproomiin vai tulee niitähän vielä remontissa? No ei remontissa, mutta ei ole ihan valmiina vielä. Että täällä on sitten semmoiset tilapäiset hanat, että kyllä me sitten ajetaan kunnon revihanoja tähän. Ja kaikenlaista niin kuin tuoleja ja niin poispäin tulee lisää ja suunnitella vähän paremmin, mutta tässä nyt on päästy alkuun. Siellä on tuotteitakin näköjään. Tarjolla ja vieraitakin on käynyt jo täällä. Joo, meillä on pari viikkoa ollut auki torstaista lauantaina asti. Ja aika hyviä tullut paikallisia ostamaan olutta, kun me ollaan aika reilu hintakin täällä sitten. Se tuli semmoinen tunne, että kaikki ne etiketit oli vähän erilaisia. Että me oltiin tehty etikettejä 4 tai 5 vuotta ja sitten haluttiin, että se näkyy olisi vähän niin kuin samanlainen sitten kaikilla. Ja me sitten puhuttiin yhdelle yhtiölle, kuka sitten teki meille semmoisen rebrändäyksen. Ja muuten me saatiin myös sitten palkintoa, että semmoinen, saatiin pronssi ja pakkaus sen pakkaussarjassa. Kuka tämän palkinnon myös? Tämä tekijä sitten on Contour Leo Burnett ja sitten tämä yhden kerran vuodessa annetaan semmoiset design mainontaa palkinnot. Minkälaisena sinä näet tämän graafisen ilmeen merkityksen yleensä oluttuotteessa? No sanoisin, että pakkaus, etiketti ja nimi on puoli siitä koko asiasta, että myynnistä. Ja sitten toinen puoli, että sitten minkälainen se olut on ja se laatu ja sitten tuleeko ostajia takaisin sen oluen luo.